Huomenta, aikaista huomenta ihan riippumatta siitä, mihin aikaa tätä katso. Tänään olisi edessä lähtö muutaman päivän työreissulle. Joten kunhan on saanut tästä aamiaisen syötyyn, niin avataanpa muutamia ovia ja katsotaan, mihin päädytään. Benvenuto, sanovat he täällä. Nyt on ovia avattu ja päästy, kuten ehkä fiksummat kielestä voisi päätellä, Italiaan. Täällä pitäisi nyt olla muutama päivä työn merkeissä konferenssissa. Matka tänne meni oikein mukavasti. Lenneltiin tuossa muun muassa Alppien yli ja onneksi oli oikein aurinkoinen ilma, niin sai ihastella vuoristoja, mitkä on ehkä niin kuin hienoimpia asioita, mitä lentokoneikkunasta voi katella ja nähdä. Lentokoneen jälkeen sitten, kun ensin lennettiin tuohon Milanoon, niin oli sitten vielä parin tunnin bussimatka siinä edessä. Kierreltiin tuossa italialaisia laitakaupunkeja Milanon kupeessa ja matkan varrella käytiin myöskin Monzassa. Ja tietenkin formula-ihmisille on semmoinen ihan mielenkiintoinen kohde. En tosin kyllä niin kuin Monzasta nähnyt mitään Monzaa viittavaa muuta kuin muutamia liikkeiden kylttejä ja tieviittoja, että niin kuin sen enempää formuloihin kuin itse rataankaan viittaavaa ei kyllä näkynyt yhtään missään, mutta jos nyt joku kerta sitten päätän tulla katsomaan tänne päin kisoja, niin ainakin nyt tiedän, miten rata-alueen lähelle pääsee sujuvasti. Bergamossa siis ollaan. Tämä on tämmöinen mukava pieni kaupunki, rauhallinen, ainakin vielä tähän aikaan vuodesta ei ole mitenkään ihmeellistä sesonkia vielä käynnissä eikä muuta. Että mutta mukavan keväistä, semmoinen kymmenkunta astetta vähän päällekin lämmintä ja oikein mukavalta tuntuu. Tähän kun hotellille päästiin, niin sitten käytiin tuossa vähän niin kuin syömässä. Niin kuin syömässä? Siis käytiin syömässä. Ja totta kai kun Italiaan nyt tultiin, niin sehän piti tietenkin pizzalla aloittaa ja jäätelöllä jatkaa sitten. Erittäin hyvä pizza ja riittävän tuhti jäätelöannos. En jaksanut edes kaikkea syödä harkinnasta sinänsä. Katsotaan nyt sitten, mitä tässä reissun aikana tapahtuu, mitä kaikkea täällä nähdään. Työn merkeissähän tämä osittain menee, mutta kyllähän tänne myöskin vapaa-aikaa jää ja työhönkin sisältyy sitten myös erinäistä vapaampaa ohjelmaa. Niin katsotaan, millaisena Bergamo näyttäytyy. Eikö muuten hieno valaistus meillä on täällä näin? Tausta, loistava. Ihan priimaa. Joo. Tällainen hyvä lenkin aloitus nousta tuolta alhaalta kaupungista tänne vanhan kaupungin laitamille. Onneksi hetken matkaa on nyt tasasta. Ja alamäki lopussa. Ensimmäinen aamu käynnistyi siis aamulenkillä ja sekä sen, että aamupalan jälkeen olikin sitten aika pistää niin sanotusti kamat kasaan ja lähteä etsimään mahdollista bussikyytiä kongressipaikalle. Ja kyllä sitten sieltä pikkuhiljaa löytyikin pienen etsimisen jälkeen. Päästiin auton kyytiin ja ei muuta kuin nokka kohti päivän aherruksia. Ja päivän ohjelmahan nyt rakentui hyvin pitkälti sikäli siitä, että kuunneltiin erinäisiä esityksiä siellä hirveän kiinnostuneesti. Välillä vähän nautittiin pientä virkistävää välipalaa. Ja sitten tahdistahdettiin penkkiä ja jatkettiin melko loputtomalta kuulostavien esitysten kuuntelemista erinäisistä aiheista. Toki sitten välillä saatiin myöskin ruokaa, että jaksettiin taas paremmin jatkaa niiden kaikkien esitysten kuuntelemista, joita tuli ja tuli ja tuli. Toki siellä vähän oli tämmöistä paneelikeskustelua ja aaseja. Ja toki taas vähän virkistäydytään välillä, jotta jaksetaan taas lisää kuunnella äärimmäisen mielenkiintoisia esityksiä äärimmäisen mielenkiintoisista aiheista. No, onneksi päivä sitten jossain kohtaa loppui ja pääsin takaisin hotellille, jonka jälkeen sitten vielä suunnattiin kongressi-illalliselle herkuttelemaan hiukan. Ja nyt ollaan tässä tyylikkäästi valaistuna taas ja melkoisen väsyneenä. Kello on tällä hetkellä noin 20:12. Laitoin täksi illaksi oikein tähän, niin kuin kunnikkeet Italiassa ollaan, niin Kimi paitaa päälle ja Ferrari kenkää jalkaan. Niillä mentiin. Joku
kuten kuvista näkyy, niin toinen aamu lähti käyntiin hyvin samanlaisella ohjelmalla kuin se ensimmäinenkin. Aamiaisen jälkeen hypättiin taas bussin kyytiin ja suunnattiin kohti kongressipaikkaa ja jatkettiin siitä, mihin eilen jäätiin, eli esityksiä. Välillä vähän keskusteltiin porukassa ja sitten taas esityksiä. Toki onneksi luojen kiitos, välillä saatiin vähän ruokaakin ja sitten vielä siinä lopussa palkittiin jotakin ihmisiä joistakin asioista, jonka jälkeen lähdettiin vielä kiertelemään paikallisille pikkumessuille, missä oli erinäisiä matkailuja, tämmöisiä käsityö, ruoka ynnä muita ihmisiä esittelemässä ja jostain syystä jotakin diktaattoreita sekä kaikkea muuta jännää lehmää miestä, ja siinäpä se päivä sitten oikeastaan olikin. No okei, joo, siis kävinhän sitten tuossa vielä kaupungilla kiertelemässä, ajattelin, että jos löytyisi jotakin kivoja kauppoja, mistä käydä jotakin tuliaisia itselleen tai muille kattelemassa, mutta eipä sieltä nyt kyllä oikein tullut mitään mielenkiintoista puotia vastaan, joten se sitten jäi. Tai no joo, tuli yksi tommonen joku pelikauppa, mutta se oli just menossa kiinni, niin en viittinyt tänään sitten sinne mennä. Kattelen ehkä vielä se sitten huomen illalla. Ja hain vähän iltapalaa kansainvälistä brändiä tukien tuosta lähistöltä. Ja siinäpä se sitten meni, tämä tämmöinen. Toisen päivän jälkeen luonnollisesti koittaa taas kolmas aamu ja kolmas päivä ja taas lähdettiin mennä. Ei, kun hetkinen, otetaan pikkasen takaisin. Kolmantien aamun ei kuulunut lenkkiä, mutta aamupala kylläkin, jonka jälkeen lähdettiin sitten haistelemaan vähän tämmöisiä keskiaikaisia tunnelmia. Linnakierroksen jälkeen sitten tämä keskiaikahaistelu jatkui tuolla Pergamon vanhassa kaupungissa Citta Alta, vai mitenköhän ne paikalliset mahtaakaan se siellä sanoa. Sinne lähdettiin kiertelemään, katselemaan katuja ja rakennuksia ja kirkkoja, ja mitä kaikki sieltä sitten vastaan tulikaan. Viimeinen reissupäivä oli sitten semmoinen kuin viimeiset reissupäivät yleensä on. Ei muuta kuin aamulla kamat laukkuu ja aikaisin hotellilta ulos nokka kohti lentokenttää ja suuntaamaan kotiin. Minun oli tarkoitus tähän loppuun tehdä semmoinen joku tosi ovela käänteen tekevä lopetus, mutta kotiin päästä huomasin, että sitä videoklippiä ei sittenkään yhtään missään ole, joten tämä video yksinkertaisesti loppuu